Eilen iltana sinä lueskelin Jumalan sanaa. Ja katselin erästä Jumalan miestä ja sitten mitä Jumala teki. Ja se on apostolien tekojen 16. luvussa. Sitten kotona voit lukea sen useampaan kertaan. Niin tässä 16. luvussa tulee esille, mitenkä Jumala ilmestyy yliluonnollisella tavalla. Ja mitenkä Jumalan valtakunnan työ on riippuvaista Pyhän Hengen toiminnasta. Ja miten vain Pyhän Hengen voima voi aikaan saada, että syntinen pelastuu ja että ihmeitä ja tunnusmerkkejä tapahtuu. Se on kerta kaikkiaan riippuvainen Pyhän Hengen läsnäolosta, Jumalan työ. On toivoton yrittää tehdä Jumalan valtakunnan työtä ja johtaa syntisiä Jeesuksen luokse ilman Pyhän Hengen voimaa ja voitelua. Se on käytännöllinen mahdottomuus. Niin pitkältä kun me Raamattua luemme ja ymmärrämme, niin me näemme kaikissa tilanteissa, että Jumala Pyhän Henkensä kautta johti tilanteet ja asiat siihen pisteeseen, jolloin hänen voimansa sitten ilmestyi jopa näkyvällä tavallakin ja ihmiset saivat kokea avun. Katsomme nyt tässä, niin me näemme, että kuinka tämä on kokonansa Jumalan valtakunnan työtä. Tässä kerrotaan ensiksi tässä, kun Paavali työtovereineen lähti matkalle. Ja sanotaan 6. jakojessa, he kulkivat Frygian ja Galatian maan kautta, sillä Pyhä Henki esti heitä julistamasta sanaa Aasiassa, tarkoittaa siis vähän Aasiaa. Tässäkin me näemme nyt ensiksi, että Pyhä Henki esti määrättynä aikana juuri nyt vähässä Aasiassa sanan julistamisen. Paavali, vaikka oli sellainen Jumalan mies, hän todennäköisesti olisi aloittanut kokousten pidon, kun hän lähti sieltä matkalle vähässä Aasiassa. Pyhä Henki sanoi, ei. Ei. Eikö ole merkillinen asia, että Pyhä Henki voi jollakin alueella, jossakin kaupungissa tai maakunnassa sanoa, että ei. Ja saarnamies sanoi, että tässä olisi nyt ihmisiä. Pyhä Henki sanoi, ei. Mutta Paavali oli niin oppinut Jumalan koulussa luottamaan Pyhään Henkeen ja Pyhän Hengen johdatukseen, että hän ei yrittänyt tiirikoida auki ovia vähässä Aasiassa. Hän tiesi, että tulee toinen aika, jolloin Jumala avaa ovet, että niitä ei tarvitse tiirikoida auki. Ja tämä on erittäin tärkeä asia, että ei koskaan väkivaltaisesti yritä avata ovia, jos Jumala ei ole niitä avannut, vaan antaa Herran avata. Ja kun hän avaa, niin sitten on jo semmoinen Raamatun jae perään, että kukaan ei sulje. Amen. Joo. Ei löydy mahtia taivaan kannen alla, ei helvetissä, ei syvyydessä, ei pimeydessä, eikä missään, joka sitten pani ovet kiinni, kun hän avaa. Mutta on semmoinenkin sananpaikka, kun hän sulkee, niin ei kukaan avaa. Sitten kerrotaan, kun ne lähtivät jatkamaan matkaa sieltä vähästä Aasiasta, niin sanotaan tultuaan Mysian kohdalle, he yrittivät lähteä Bityniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut heidän sitä tehdä. Paavali työtovereineen sanoi, että no mitäs, mennään Bityniaan sitten. Mennään pitämään sinne kokouksia. Mutta silloin Pyhä Henki jälleen esti, ei, ei. Paavali on ihmeissään, että no mihin me nyt sitten menemme. Ja niin täällä kerrotaan, he vaelsivat ohi Mysian ja menivät Troaseen. Siellä tuli ilta, siellä Paavali, Luukka ja muiden työtovereittensä kanssa kiittävät sitten Herraa ennen kuin menevät illalla nukkumaan, niin he ylistävät siellä Herraa. Ja he ovat vähän ymmällä, että Herra, me olemme yrittäneet Aasiassa julistaa sinun henkesi, sanoi ei. Me tulimme Bityniaan, sinun henkesi sanoi ei. Me tulimme Mysian kohdalle, sinun henkesi sanoi, ei, Herra, nyt me olemme Troassa, mutta me emme tiedä, Herra, mitä me nyt tehdään. Mihinkä me nyt mennään? Ja sitten he ylistävät Herraa siinä ennen nukkumaan menoa, Herra, tämähän on sinun työtäsi. Herra, sinähän tiedät nämä asiat ja hoidat nämä asiat. Yöllä Pyhä Henki laskeutuu apostoli Paavalin ylle.
Ja silloin hän alkaa nähdä merkillistä näkyä. Euroopan puolella, Makedoniassa, seisoo meren toisrannalla siellä mies ja huutaa: tule yli ja auta meitä! Paavali kertoo aamulla työtovereiltä: veljet, nyt on linjat selvät. Nyt tiedetään, mihin mennään. Me lähdetään Eurooppaan, Makedoniaan. No mistä sä niin varma oot? Siitä kysyy varmaan lääkäri Luukaskin. Minä näin näyn. Pyhä henki tuli yöllä minun päälleni ja minä näin näyn. Siellä toisella rannalla oli makedonialainen mies ja huusi: tule yli ja auta meitä. Huomaa, miten tämä työ oli riippuvainen Pyhän Hengen johdotuksesta. Ja niin he tulivat yli, tulivat Makedoniaan, tulivat Filippiin. Ja kun ne käveleskelevät siellä, niin ne miettivät, että mihinkäs me nyt mentäs ja mistä tässä aloitettas. Ja niille tuli sellainen ajatus sydämme, että kukapa ties, vaikka tuolla joen rannalla olisi joku rukouspaikka. Ja ne meni sinne, ja siellä olikin muutamia henkilöitä koolla. Ja Paavali työtovereiden kanssa istui sinne, ja siellä oli naisia koolla rukoilemassa, vaikka eivät ole pelastettujakaan. Se on merkinen asia, että löytyy ihmiset, jotka rukoilee, vaikka ei ole pelastuneita. Minähän tulin 25-vuotiaana uskoon, mutta minä olin lapsesta asti rukoillut, vaikka en tuntenut Jumalaa, Jeesusta ja Pyhästä Hengestä en tiennyt yhtään mitään. Mutta minä rukoilin. Nämäkin rukoilin, ei Lyydia purppuran myyjä tuntenut Herraa. Ja Raamattu kertoo, Paavali puhui siellä kokoontuneille naisille. Tapahtuu Pyhän Hengen toiminta. Herra avasi Pyhän Hengen kautta purppuran myyjä Lyydian sydämen ottamaan vaari siitä, mitä Paavali puhui. Ja Lyydia uudesti syntyi ja pelastui. Ja hänen perhekuntansa jäsenet ottivat sanan vastaan ja pelastuivat. Ja näin alkoi Filippissä tällainen ensin pieneltä näyttävä herätys. Sitten menee muutamia päiviä. Paavali ja Siilas ja ketä hänellä oli siellä mukana, kävelevät kaupungin kadulla. Niin siellä kaupungissa on eräs nainen, tyttö, jossa on tietäjähenki, väärä henki, syvyydestä tullut tietäjähenki. Ja merkillistä, tämä pakanallinen tyttö, joka omisti tuon tietäjähengen, tiesi, ketä Paavali ja hänen työtoverinsa ovat. Ja tuo tyttö kävelee siellä kaupungin kadulla Paavalin perästä ja näiden veljien perästä ja huutaa siellä ihmisille, joita on kadun varrella: nämä miehet ovat Jumalan palvelijoita ja julistavat teille pelastuksen tien. Sehän tuntui ihan oikealta, tämä tytön puhe. Mutta se ei kuitenkaan ollut Jumalasta. Hänessä oli tietäjähenki ja tuo tietäjähenki tiesi, että nämä miehet ovat Jumalan palvelijoita. Mutta Paavalia tämä kiusasi. Hän ei hyväksynyt, että saatana mainostaa hänen työtänsä ja Jumalan työtä. Hän kääntyi ympäri ja katsoi tuota tyttöä ja sanoi, että Jeesuksen Kristuksen nimessä lähde ulos hänestä. Ja siinä oli sellainen voima tuossa sanassa ja Jumalan henki oli siinä mukana, että tuo tytöstä lähti heti tuo tietäjä henki ulos. Ja tuo tyttö oli niin kuin tavallinen muukin pakanalliset tytöt. Mutta nyt alkoi tapahtumien sarja. Nyt saatana raivostui. Se isäntä, jonka palveluksessa tuo tyttö oli, suuttui, ja mitä varten? Kun hän näki, että tulojen toivo oli häneltä kadonnut. Se on hyvin arka asia muuten, tämä tulojen toivo. Meidänkin maassamme nyt, kun on kapinoitu tätä perkeleellistä olutta ja viinaa ja myrkkyä ja saastaa vastaan, niin mikä siinä on nyt probleemana? Tulojen toivo. Baarinomistajat, olutkauppiaat, olutpanimot, tulojen toivo. Tulisi työttömiä, 1000 työtöntä, jos ei myytäisi välikaljaa. Tulojen toivo. Ja oottehan te nähneet olutpanimolla, minkälaisia mainoksia, 10 000, aina yksi mainos, mitä maksaa lehdessä. Tulojen toivo, tulojen toivo. Kyllähän muuten asiat olisi hyviä. Oikeahan se asia on, että nuorisossa tulisi terveitä ja raittiita ja onnellisia, kodit pysyisi ehjänä. Kyllähän se asia oikea on, mutta tulojen toivo. Mistä saa seteleitä, millä sitten malorkalle ja
Ja missä sitten saa viinervalsseja siellä vetää? Haitin saarella ja muualla. Tulojen toivo. Siinä se on. Kyllä Ylivainen oikeassa on ollut kapinassaan, mutta tulojen toivo. Se on aivan sama toisille ihmisille, vaikka ihmiset hukkuisivat myrkkyyn ja tervalaariin, kun vaan saa könittyä niiden rahat, niin se on aivan sama, mitä niiden sielulle tapahtuu. Ja tässäkin, niin ei tässä muuta, ei tämä. Tämä isäntä ollut Paavalille ja Siilalle vihanen sen tähden, että ne evankelistoja olivat, eikä sen tähden, että ne Jumalan miehiä oli. Ei ne sen tähden suuttunut, mutta että tulojen toivo katos, kun tietäjä henki lähti tuosta tytöstä. Kyllä ihmissielu on tärkeämpi, kuulkaa, kuin vaivaiset markat. Se on varma asia. Kyllä ihmiselämän täytyy olla kalliimpi asia kuin joidenkin rahanhimoisten ihmisten rahan saanti ja kerääminen. Kyllä ihmisen elämä täytyy olla rakkaampi ja kalliimpi ja arvokkaampi, että sen puolesta kannattaa taistella elämän puolesta. Tässä maailmassa kyllä tässä eletään ilman vaikkea ihmisiä myrkytettäisikään. Minä tänäkin päivänä ostin Ilta-Sanoman tuolta ja Uuden Suomen. Kyllä niin järkyttävää tekstiä siellä Ilta-Sanomassa 2 sivua, että voi karmeeta tekstiä. Samoin Uudessa Suomessa, voi karmeeta tekstiä. 12-vuotiaat tytöt, niin umpikännissä tuolla puskien alla, että nyt sitten epäilee, että onko tulossa lapsia vai ei, ja kyselee, mitä pitäisi tehdä, ja kellekään ei uskalla sanoa, ja kyllä se on järkyttävää. 12-vuotiaat lapset, tyttölapset, niin sekapäisenä tuolla iltaisin, että ei tiedetä, mitä tapahtuu. Ja näitä ei saisi varjella, kun tulojen toivo menee, jos näistä ei tule uusia oluen ja viinan juojia. Ja mä ihmettelen, että Jumala ei pyyhkäise pois joskus maailman kartalta joitakin tyyppejä. Mutta Jumala on niin pitkämielinen ja armosta rikas, että hän odottaa, jos ihminen heräisi. Me olimme Alpon kanssa, ei Alpo ei ollutkaan siellä mukana. Alpo oli muualla, me olin tuolla Ivalossa joku aika sitten, 2 kokousta siellä urheiluhallilla. Nehän on meidän kirkkoja hallit tavallisesti. Tämä on poikkeus tämä Pori, että kirkossa saa puhua. Niin siellä sunnuntai-iltana, siellä tuli moni iso joukko ihmisiä tähän eteen ja halusivat pelastua. Siinä oli eräs nuori rouva, oikein kaunis tumma rouva. Mä kysyin, mitä sinä odotat? Hän sanoi hyvin vakavasti, minä haluan pelastua. Sinä haluat antaa siis elämäsi Jeesukselle. Haluan. Ja sanoin, Jeesuksen Kristuksen nimessä vapautan sinut synneistäsi nyt. Ja silloin pyhä henki lankesi hänen ylleen kuin salama. Ja hän vaipui siinä vastaan käsivarsille ja hiljaa maahan. Ja sieltä alkoi kuulua, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. No enhän minä kiinnittänyt häneen sen enempää huomioitakaan muihinkaan ihmisiin. Seuraavana päivänä, kun me olimme siellä Hirsimajalla siellä metsässä, missä me asuimme sen ajan, niin tulee siltä saarnaaja sieltä Ivalosta sinne ja alkaa kertomaan eilisillan kokouksen tapahtumia, mitä siellä kylällä puhutaan. Tämä rouva oli viinan myyjä Ivalon tässä kunnioitetussa Alkossa. Hän meni maanantai-aamuna Alkon johtajan puheille suorinta tietä, kun tuli viinakaupan ovien avaamisen aika, ja sinne konttoriin, ja tervehti ja sanoi, että minulla olisi johtajalle asiaa. No mitäs asiaa sinne? Minä tulin sanomaan itseni irti. Irti? Niin. Minä olin eilen iltana urheiluhallissa kokouksessa, ja minä pelastuin, ja minusta tuli uskovainen, ja minun viinan myyntini loppuu tähän. Johtaja sanoi, että hyvänä aika, älä nyt hyvänä aika itseäsi irti sanoi, että täällähän on muutenkin työttömyys ja älä nyt hyvänä aika, mitä se olisi johtaja kertonut siinä, älä nyt tommosta tee. Ja eikä sitä näin äkkiä voi lopettaa työtänsä, sinähän on irtisanomisajat ja muut. Rouva sanoi, että minä lopetan nyt, te saatte pitää minun palkkani, että minä lopetan nyt.
Ja nyt torstaina, kun me pitää raamattutuntia saarnaajille tuolla Hämeenlinnassa, niin siellä oli tämä saarnaaja. Ja minä kysyin, miten se on se viinanmyyjä? Ja sanoin, että se on niin ihanasti uskossa kuin ikinä olla voi! Täytynyt pyhällä hengellä ja kaiken lisäksi vielä, mikä kaikkein hurjinta on monen mielestä, niin oli käynyt vielä kasteellakin. Ja sanotaan, koko kylä ihmettelee ja puhuu, että ajatella, että se tuli uskoon ja se on pysynyt uskossa. Vaikka tulojen toivo tältä ihmiseltä katosi ja työttömäksi Ivalossa Lapissa, mutta hän otti riskin, kun Jeesus Kristus pelasti, niin hän näki, että minulla ei ole oikeutta jakaa myrkkyä enää ihmisille tämän jälkeen. Joo, hänen myrkkykauppa loppui hänen kohdallaan. Me olimme yhdessä toisessa paikassa Alpon kanssa, yksi suurkaupunki Suomessa. Niin, Lahdessa. Siellä tuli eräs mies esille kokouksessa. Ja oli vähän semmoisen oikein maailman miehen näköinenkin, niin kuin nyt olukauppiat on. Ja mitä sinä haluat? Minä haluan pelastua. Jeesuksen nimessähän se tapahtui siinä silmän räpäyksessä. Ja sitten 5 sekuntia, kun syntinen pelastui, silloin kun se haluaa pelastua. Sitten kun hän oli pelastunut, hän oli kertonut siellä. Hän oli olutkauppias, hän omisti itse olutbaarin siellä. Hän sanoi, että minun liikkeessä ei koskaan vielä ole tähän mennessä ollut alemyyntiä. Mutta sanotaan, nyt minun liikkeeni ikkunaan tulee loppuun myynti. Joo, ja se homma loppui siihen. On niitä joitakin ihmisiä aina maailmassa, että vaikka tulojen toivo meneekin, niin ne kuitenkin uskaltavat ottaa sen riski ja antaa elämänsä Jeesukselle Kristukselle. Ja jos sitten nälkään kuolee Jumalan käsivarsilla, niin kyllä se on autuas kuolema. Nukkua Jumalan käteen ja sitten Jumala sinun asiasi tähden minä nyt kuolen. Järjestä eläke taivaassa, Herra, nyt minä tulen. Että kuule, Jumalan mies ja nainen ei voi kuolla nälkään. Se on mahdottomuus. Ei voi. Se on mahdottomuus, että Jumalan mies ja Jumalan nainen nääntyisi nälkään. On Jumala taivaassa, joka valvoo. No niin, siellä tuli sellainen kahina täällä Filippissä sitten, kun tulojen toivo meni. Tuolta isännältä, joka tuota tyttöä oli pitänyt palveluksessaan. Että Paavali otettiin kiinni, vietiin torille ja kutsuttiin hallitusmiehiä, mitä siellä nyt kaupungissa on, viranomaisia, johtavia miehiä. Ja sanoi, että nämä miehet häiritsee meidän kaupunkimme rauhaa. Häiritsee meidän kaupunkimme rauhaa. Sitähän se piru pelkääkin, että rauhaa häiritään. Kun mä olin sen kokoinen, kun tuo Alpon tyttö tuossa, tyttö, niin minä muistan, kun Vaasan Jaakko Ikola, joka oli Vaasalehden päätoimittaja niin kauan, hänhän oli oikein semmoinen kirjailijamies. Ja mä muistan kerran, kun oli pilakuva Vaasan lehdessä sitten, ja Vaasan Jaakon tekohan se taitaa vieläkin olla jossakin muisteloissa. Niin sitten siinä oli piru nukku kauniina kesäpäivänä kirkoikkunalla. Torkku siinä, jalat rystissä. Ja sitten piru myhäili siinä ja sanoi, että kyllä on pulskii poikii, noi minun poikani, sanoi piru kirkossa nukkui. Ja sitten Vaasan Jaakon tekstiä siellä alla. Tämä ei kenenkään tarvitse ajatella, että tällä nyt tarkoitetaan jotakin määrättyä kirkkoa tässä maailmassa tai maassa. Mutta saatana ei ole yhtään vihanen eikä raivossaan niin kauan, kun ihmiset torkkuu. Kuu synti unessa ja menee kohti kadotusta. Mutta jos niiden rauhaa aletaan häiritsemään, että Jumala haluaa tuoda pelastuksen ihmisille ja vapauttaa nämä ihmiset synnin kaaleista ja siteistä, niin silloin vihollinen suhtuu, että nämä häiritsee meidän kaupunkimme rauhaa. Minä ainakin haluan häiritä porilaisten rauhaa, kun ei yksikään iikka teistä saisi ensi yönä nukuttua. Niin. Kerta kaikkiaan! Jokainen vaan kysyisi, Jumala, mitä minun pitää tehdä, että tulee herätys tähän nukkuvaan ja torkkuvaan kaupunkiin? Kyllä tämän asian tähden kannattaisi yksyä valvoakin. Israelin kansa piti kerta toisensa jälkeen vapautumisen kunniaksi valvontayön. Ja palvoivat koko yö vannanliiton aikana elävää Jumalaa. Vapaus siitä, että olivat päässeet Egyptistä vapaaksi. Häiritsevät rauhaa ja miehet otettiin kiinni torille ja Raamattu sanoo,
He löivät heitä, vieksivät heitä ja repivät vaatteet heidän päältänsä. Oli saarnan miehillä kova kohtalo. Nyt olisi helposti tullut, jos olisi ollut nykyajan joku heikko tunteellinen saarnaaja siellä, niin olisi sanonut, että kyllä me emme Herran johdossa nyt ole. Jos me Jumalan johdossa olemme, niin meillähän pitäisi olla hyvä yösiä, pehmonen vuode, saksalainen peite, joka on tuon paksun, ja rakkaudelliset veljet, jotka halas, että tervetuloa meidän kaupunkiin. Me olemme niin kauan veljiä odottaneet. Nyt viime veli tuli, voi tervetuloa. Tervetuloa, tervetuloa. Tule meille. Mamma on leiponut juuri uutta leivoa ja siellä on pullaakin ja saunakin on lämmin. Ja viime kesänä teimme muutama vasta, jos sattui saarnamiehiä poikkeamaan, niin tervetuloa. Tämä olisi tuntunut Herran johdatukselta, eikö? Joo, no nyt on Jumala mukana, kun kaikki asiat luistaa näin hyvin. Me usein luulemme, että se on sitten vaan Jumalan johtoa, kun kaikki luistaa oikein hyvin. Mutta voi olla Jumalan johtoa, vaikkei niin luistakaan. Mä muistan renkipoikana, kun olin Pohjanmaalla, niin kun kevät tuli, niin voi kerta kaikkiaan, kun tukki kuorma välistä, kun aurinko oli paahtanut, kun se krahti hiekkaa, niin meinasin reestä pudota. Ja hevonen pysähtyi ja katto kaakki tahtiksi, että mikä siellä nyt tuli, lisättiinkö siellä tukki. Niin. Mutta kyllä me tiellä kotiapäin oltiin siltä, mutta se vaan rösähti siinä välillä. Välistä piti ottaa ojasta lunta ja panna sinne, että taas pääsi vähän menemään. Jumalan johdossa voidaan olla, vaikka tulee tiellä vaikeuksia ja vastuksiakin. Se ei merkitse ollenkaan, että ollaan Jumalan johdosta pois, vaikka saisi joskus selkäsaunankin ja joku varastaisi nutun päältäkin. Silti voidaan olla Jumalan johdossa. Sitten kävi siellä tämä jatkokokous. Sehän alkoi siellä torilla kuin selkäsaunalla ja vaatteiden repimisellä. Mutta sitten viranomaiset tulee sinne, että ei pojat, nyt pannaan nämä oikein putkaan nämä miehet. Ja Raamattu kertoo, että ne otti kiinni Paavalin ja Siilaan, veivät heidät vankilaan ja tietysti alimpaan vankikomeroon, johon ei päivä taatusti paistanut. Ja sitten sanotaan, ne pantiin jalkapuuhun ja tietysti käsirautoihinkin ehkä, kahleisiin. Ja jalkapuu. Ja jätettiin sinne. Ei siellä ollut pojat häävinen istua, siellä ei mammojen ja mummojen kaakut kyllä suussa maistunut, kun ei sitä ollut. Selkää kirveli vain ruoskaniskut ja veri virtasi selässä siellä. Ja kiinni kahleissa, että ei saa edes pyyhittyä poiskaan, eikä vaihdettu edes paitaakaan. Eikä siellä kukaan taputellut olkapäältä, voi kun sulla on raskasta tämä elämä. Niin, ei mitään. Möriseviä vankeja samassa sellissä, joka oli rikosten tähde siellä. Ja niillä ei aina suinkaan ole kaunein kielenkäyttö, se niillä kavereilla. Paavali ja Siilas kuuntelee aikaansa niiden vankien mörinöitä ja tietysti ne kiros yhteiskuntaa ja mitä kukin siellä mörisi ja kiros ja toiset. Voi olla vähän känniskin, mikä sen tietää. Ainakin Suomen vankiloissa, noissa Helsingin selviämisasemia, voi olla Poriskin selviämisasemia. Helsingissähän niitä pitäisi saada kuulemma paljon lisää. No joo, ja tulee keskiyö. Paavali ja Siila siinä katselee ympärilleen, mutta ei liikkumaan pääse, kun on jalkapuussa kiinni. Ja ne kyllästyy niihin vankien mörinöihin siinä. Jompikumpi niistä ehdottaa, että kuule, tuntuu niin makealta, kun olet täällä. Mua kuule laulattaa. Siila sanoi, niin muakin laulattaa. Muistatko, mitä ylistyslaulua? Jotok. Muistaa minä. Ja Raamattu kertoo, he alkoivat laulamaan ylistystä Herralle. Ylistystä Herralle! Pimiässä vankilassa jalkapuussa on miehet ja selkäverillä ja vaatteet rikkinäiset päällä. Ja nälkäkurmi suolissa.
Ja jano kielellä, niin kuin se tulee, kun on saanut kovan selkäsaunan helteessä, niin kyllä puolen yön aikaa jo jano. Mutta siitä huolimatta Raamattu kertoo, he alkavat veisaamaan ylistystä Herralle. Keskellä yötä, eikä ne kysynyt edes lupaakaan, että saako täällä vankilassa laulaa. Ne vaapujat lauloi. Ja Raamattu sanoo, vangit kuuntelivat heitä. Totta kai siellä, mitä miehiä tänne nyt on tullut? Näillähän kumma laulu on. Jos olisi ollut suomalaista tyyliä, niin ne olisi sanonut, että nämähän ei laulakaan Anssin Jussi ja Isontalon Antti ja Rannanjärvi. Heillä oli kai siihen aikaan omat Isonanttinsa ja Rannanjärveissä tietysti, kun ne linna oli joutunut. Niin, että mitäs nämä miehet on, kun näillä tämmönen laulu on? Ylistävät Herraa, kasvot kirkkaan. Ja minusta tuntuu, kun Paavalitie oli semmoinen Jumalan mies ja Jumala hullu tavallaan, ja kun kahleet oli käsissä, niin ei se varmasti, aina kun virta kävi tuolla sielun läpi, ei se varmaan aina muistanut, että kahleet oli käsissä ja meinasi nostaa ne ylöspäin, niin se vaan nytkähti tohon asti. Ja he lähti vaan ja taas alas. Ja varmaan ei aina muistanut, että jalkakin oli jalkapuussa, kun herätys saa naa ja jalka välistä kuopii niin kuin viriä hevosen tuolla kilpailussa. Meinaa nykästä jalkaa, niin eihän se irti päässyt, kun se oli jalkapuussa. Mutta joku oli vapaa. Henki oli vapaa. Eikä ne valitelleet siellä Paavalia sieltä, kun on niin raskas henki tässä kokouksessa. Niin kankeita ja kylmiä nämä kuulijat tässä seurakunnassa. Että ei täällä henki laske. Se on turha syytellä kuulijakuntaa, että ei henki laske. Niin, henki laskee kuule vaikka 50 metriä läpi betonipunkkeri, jos vaan on sydäntä, joka ottaa vastaan. Varmasti. Ei ollut kovin ihmeellinen seurakunta Paavalille ja Siilalla siellä. Ei varmaan kuulunut yhtään, että hallelujaa, niin veljet, hyvä veljet. Semmoiset pitkäpartaiset vangit, jotka olivat kuin rossuilla. Mutta kun Herra valtaa sydämen, niin vaikka olisi kuule legioona perkeleitä edessä, niin kuule Jumalan lapsella on vapaus laulaa sinähän, niin henkensä on vapaa! Paavali sanoi, että sana ei ole kahlehdittu. Sitä ei voida Jumalan henkeä, Jumalan sanaa ei voida panna kahleisiin. Tämä ruumis ja liha voidaan kyllä kahlehtia, ja sille voi tulla vaikeuksia tässä elämässä, ja suuriakin vaikeuksia voi tulla uskovallekin, mutta ei henkeä Jumalan sanaa ei voida kahlehtia. Henki on vapaa, jos Jeesus on kerran vapauttanut syntisen, ja pyhä henki asuu hänessä. Ja kun ne aikansa siellä laulelee ja ylistelee Herraa, alkaa ihmeitten sarja. Enempi kuulkaa kuin se, että joku tänä iltana kaatuu tuohon lattialle Jumalan voimasta. Raamattu kertoo, vankilan perustukset vapisivat. Mitäs tästä sanot? Jotkut sanoo, että se on hypnoosia, kun ihmiset kaatuu ja paranee. Kuinka vankilan perustukset voitiin hypnisoida? Sano se mulle. Kuinka ne voitiin sukkeroida? Kuule, vankilan perustukset, jotka oli monta metriä kaivettu tonne maan alle, että suuri kivikasa pysyi päällä. Mites ne voitiin sukkeroida? Annapas tähän selitys. Kuka näitä vankilan perustuksia vapisutti siellä? Kuka tämän ihmeen teki? Ja se tarvittiin tämä ihme, että tapahtui muutos. Tänä yönä piti tapahtua muutos joidenkin ihmisten elämässä. Mutta se ei ollut mitenkään mahdollista sen muutoksen tapahtuminen, ellei Jumala tehnyt ihmeitä voimansa kautta. Ja Jumala antoi pyhän henkensä tulla ja sanoi pyhälle hengelle, että liikutappas vähän noita vankilan perustuksia. Anna pikkusen rummun ääntä noiden poikien lauluun tuolla. Niillä ei ole soittimia muuta kuin kahleet käsissä vaan. Ja kun pyhä henki vähän siellä kuule heiluttelee vankilan perustuksia, niin hetken päästä tapahtuu toinen ihme. Täällä sanotaan, että vankilan ovet aukeni. Ovet aukeni. Ei ollut kahlekuningasta Timo Tuomivaaraa, mutta on Jumalakin, joka aukaisee ovia. Jumalan henki aukasi vankilan ovet keskellä yötä selkosen selälleen. Ja sitten tapahtui kolmas yliluonnollinen ihme. Kaikkien kahleet aukesivat. Kahleet vaan putoo käsistä pois.
Jalkapuut vaan lentää auki. Ja kaikki vangit on vapaita siellä. Ja ovet on auki ulos kadulle. Ja maa vielä hiljaa niin kuin maanjäristyksen jälkeen niin kutittaa jalkapohjaa, kun se tärisee siihen. Ja kyllä mä luulen, että näiden jumalattomien vankien vähän hakkas täälläkin. Varmaan ne säikät, että mitä kauheeta tämä nyt on. Silloin tapahtuu lisää. Vangin vartija, siis johtoryhmän päällikkö siellä, oli nukahtanut. Ja hän heräsi tähän jyrinään. Ja ovien aukenemiseen ja kahleiden kilinään. Ja hän huomaa, että ovet on auki. Ja Raamattu sanoi, hän luuli vankien karanneen. Ja hän pyysi valoa. Ja aikoi tappaa ensiksi itsensä, että vangit on karanneet. Hän tiesi, että hänet tapetaan joka tapauksessa, jos hän on päästänyt vangityöllä karkuun. Ja aikoi itse tappaa itsensä. Paavali huomasi sen siellä semmoisena kajona, mitä aikeita vangin vartijalla on. Paavali huusi, älä tee itsellesi mitään pahaa. Me olemme kaikki täällä! Ja silloin vanginvartija tulee kivirappuja alas Paavali ja Siilaan eteen, lankee siihen maahan asti ja sanoo, herrat, mitä minun pitää tekemään, että minä pelastuisin? Paavalilla oli heti vastaus. Usko Herraa Jeesukseen, niin sinä pelastut ja sinun perhekuntasi! Vanginvartija uskoi tällaiseen Jumalaan, joka tekee yliluonnollisia tekoja. Ja hän sanoi Paavalille ja Siilalle, että tulkaa meille. Ja niin ne menivät yöllä hänen kotiinsa. Ja hän pesi heidän haavansa. Ja rouva tietysti laittoi ateriaa ja söivät siellä hyvän aterian keskellä yötä. Ja siellä perheessä sitten yöllä, en tiedä kuinka iso perhe tällä vanginvartijalla oli, niin Paavali puhui kaikille perhekunnan jäsenille, vanginvartija herätti kaikki koko sakkinsa ylös, herätkää nyt ylös, hyvänen aika, nyt meillä on epätavallisia vieraita. Tuolta vankilasta kaksi miestä. Tietysti siellä ensin säikähdettiin, että mitäs meillä vankilasta tulee väkeä keskellä yötä tänne. Kukapa ei pelkääsi, jos vankilasta miehiä keskellä yötä mökkiin tulisi. Paavali, nopea ylös, täällä on mulla vieraita, minä toin ne tuolta vankilasta. Sieltä tulee eri kamarista, en tiedä montako kamaria siellä oli, minkälaiset lukaalis vanginvartijat, valtiovirkamiehet siihen aikaan asui. Ne tulee sieltä siristyneen silmiänsä. Tyttäriä ja poikia ja vaimo on siellä jo keittiössä. Vanginvartija esittelee. Nämä on ne miehet, jotka sai tuolla torilla eilen selkään, kyllähän te kuulitte sen metelin. Kyllä, siellä vankilassa. Siellä tapahtui ihmeitä. Nämä pojat lauloi siellä ylistyslaulua Jumalalle. Ja siellä alkoi vankilan perustukset vavista. Ovet lensi auki. Ja kaikkien vankien kaaleet aukenivat. Ja nämä miehet sanoi minulle, usko Herraa Jeesukseen, sinä pelastut ja sinun perhekuntasi. Olisitteko nyt hyvät ja kertoisitte näille minun omaisilleni, miten nämä vois pelastua? Ja niin, Paavali tai Siilas tai molemmat vuoron perään puhuivat kaikille näille perheen jäsenille ja ne pelastui ja sanotaan, että vanginvartija iloitsi siitä, että hän ja hänen perhekuntansa oli tullut Jumalaan uskovaksi. Ja siellä kun on pidetty herätyskokous yöllä näiden kotona ja syöty ja haavat pesty ja uusi paita pantu päälle, niin sitten lähdetään takaisin linnaan. Kato, eihän uskova linnasta karkaa. Volvo Markkanen karkaa, mutta eihän uskova linnasta karkaa. Kyllä Jumala pitää huolen, että se aikanaan pois tulee, jos se sinne joutuu. Ne menee takaisin sinne linnaan. Aamuyöstä aurinko jo nousemassa, kun pojat menee rappusia alas. Vanginvartija hypähtelee siinä vieressä ja miekka vaan heiluu vyöllä, niin kuin niillä oli roomalaisia. Oi Jumala, kun on ihana olla. Voi kun on hyvä olla, voi kun on hyvä olla. Hallelujaa, sanoi Paavali. Aamen, sanoi Siilas. Kyllä oli jännä yö, kyllä oli jännä yö. Kyllä oli ihana yö. Kyllä oli ihana herätyskokous. En ole ennen tämmöisessä paikassa pitänytkään herätyskokousta, sanoo toinen, no en minäkään, mutta oli ihana. Tuli aamu,
sanottiin näille veljille, että lähtekääs nyt sitten pois linnasta. Paavali sanoi, että ei, me tässä mihinkään lähetä. Me olemme Rooman kansalaisia ja meidät on ilman tutkintoa tänne eilen tuotu. Ei, me lähde mihinkään ja ottaa oikein semmoisen lepoasennon vaan siellä jalkapuun päällä. Uskova voi joskus vähän näyttää mahtavaltakin, vaikkei se olekaan sitä. No mutta lähtekää nyt hyvänä aika pois täältä, sanoo vankilan johtokunta siellä. Ei, me lähetä. Viranomaiset toi meidät tänne. Tämä ruoskitti meitä. Ei, me lähde. Viekää sana niille. Ja mentiin sinne kaupungin viskaaliin ja kaupungin voudin tyköjä, mikä pormestari siellä lie. Sanoi, että ei ne miehet lähde pois sieltä linnasta. Ja sanoi olevansa vielä Rooman kansalaisia ja sanoi, että niitä on ruoskittu ilman oikeudenkäyntiä. Niin ei muuta kuin kaupungin pormestari ja ketään johtavia viskaalia siellä oli, poliisikomisaarioita ja muita, ne tulee sinne ja sanoi, hyvää huomenta. Anteeksi nyt, että te olette tämmöisessä kortteerissa joutunut olemaan täällä yön. Ei mitään, anteeksi pyytää. Kiitoksia vain, herra komisaario. Tämä paikka on ollut erittäin ihana. Täällä me olemme kokeneet jotakin, mitä me emme olisi kokeneetkaan höyhenpatjalla. Tämä on meille ihan sopiva paikka. Ihan meidän arvomme mukaista. Niin, mutta hyvät herrat, ettekö te nyt lähtisi ulos täältä? Ja ne suostutteli niitä lähtemään ulos. Paavali sanoi Siilalle, mitä tuumaat, jokohan lähettäisi. No lähetään nyt, ne on niin kiusaantuneen näköisiä nuo viranomaiset, että lähetään. Ja niin pojat tulee ulos vankilasta ja aurinko paistaa täydeltä terältä ja vankilan pusikossa linnut laulaa siellä. Ja mitä siitä oli seurauksena? Filippissä alkoi herätys. Ja syntyi Filippin seurakunta, joka on kaikkein kiitollisin seurakunta, mitä löytyy Uuden testamentin lehdiltä. Kun filippiläiskirjettä luetaan, niin joka ainoalta sivulta vaan uhkuu. Kiitos Herralle! Kiittäkää joka tilassa! Ylistäkää Herraa! Olkoon teidän kiitoksenne ylitse vuotavainen! Se henki, mikä näissä veljissä oli, kun tämä herätys alkoi, se löi leimansa koko seurakunnan toimintaan, elämään. Jopa niiden uhri mieleenkin, joten rupesivat tilintekoon annetusta ja vastaanotosta, josta muut eivät olleet nokkaansa kopsauttaneet. Se oli heille yhdentekevä, millä työ meni eteenpäin. Mutta Filippissä, vaikka ei puhuttu sanaakaan näille, että pitäisi evankeliumi viedä muuallekin, ei vaan tähän kaupunkiin, niin nämä rakkaudesta tajusivat, tämähän kuuluu kaikille kansoille kaikkialla maailmassa. Kuule, Jumala tekee ihmeitä. Sinä et nyt istu tänä iltana vankilassa sellaisessa kuin Paavali ja Siilas oli. Mutta sinä voit olla sittenkin vanki. Vaikka kävelet täällä kadulla, niin sinä voit olla vanki. Vaikka istut tässä kauniissa rukoussa, niin sinä voit olla vanki. Ei ole voimaa kiittää Jeesusta. Ei voimaa riemuita iloita Herrassa. Koska sinä et ole pelastettu. Etkä ole saanut syntejäsi anteeksi. Et ole kokenut Pyhän Hengen voimaa ja voitelua. Sinua vain sisäisesti ahdistaa ja masentaa ja painaa. Asiat ja elämän huolet ja murheet ja mikä lie kuin itse kullakin. Mutta kuulehan nyt. Jos Jumala yliluonnollisen voiman kautta Pyhässä Hengessä ilmestyi tuolla Filippin alimmassa vankikerroksessa, teki ihmeen voimateon ja tunnusteon, kolme perätystä heti, ja lisää sitten, kun alkoi pelastamaan vanginvartijainen perrikuntalaisiaan. Kuule, sama Jeesus elää tänä iltana tässä kokouksessa. Hän alkaa tänä iltana tehdä työtänsä sinussa. Eikä se mitään haittaa, vaikka tämä kirkkokin vähän vapisisi. Mutta tärkeintä on, että sinun sielusi vapisisi Jumalan hengen kosketuksesta ja Jumalan tuulesta ja Jumalan voimasta. Sinä pelastuisit, uudesti syntyisit, täyttyisit pyhällä hengellä tulella ja parantuisit vieläpä sairaudestasikin. Kyllä kuule, Jumala tekee semmoisia tekoja. Mä sain kirjeen eilen.
Tästä ensiksi mulle soitettiin, mutta sitten tuli vielä kirje perään. Tässä nyt vain on yksi. Tässä teidän kaupungissa on yksi erikoislääkäri, joka tekee yliopiston kanssa tutkimusta näistä parantuneista. Soitti minulle tänään viimeksi. Hänellä on jo ehkä siinä 800 täytettyä blankettia, josta suurin osa on parantuneilta ihmisiltä erilaisista sairauksista. Että se on aika lähellä teitä täällä. Mutta siinä on vain murto-osa. No niin, tämä kertoo nyt tässä, minä luen tästä. En tiedä, mitä kaikkia minun pitäisi selittää siitä asiasta. Yritän jotakin. Tarkemman selvän saatte, kun tulette käymään täällä, siis Göteborgissa, Ruotsissa. Olen tuntenut tämän perheen ainakin 3-4 vuotta. Isä on tanskalaista sukujuurta, osittain. Isän isä on tanskalaista alkuperää. Nimi on tällä miehellä Andersen. Tytön nimi on Kaija. Tyttö on ollut eräällä uskovalla ruotsalaisella pariskunnalla, koska hänen oma äitinsä on sairas, että ei ole voinut kasvattaa tätä lasta. Ruotsalaisella pariskunnalla. Tyttö sairastui. Alussa ne hoiti häntä tableteilla. Sitten tapahtui käänne pahempaan. Hän joutui sairaalaan. Tässä on se sairaalan nimikin, mutta mä en osaa oikeastaan lukia. Ja kertoo tässä, että tämä on Pohjoismaitten suurin sairaala. Olen ollut siellä itsekin hoidettavana ja näin tämän neitosen itsekin sairasvuoteella. Ne kuvasivat pään, siellä oli iso kasvi. Ne leikkasivat sen ja Kaija halvaantui liikuntakyvyttömäksi. Rukoilihan ne ystävät ja monet ihmiset. Nyt tämä isä sanoo, että kun hän kävi teidän luona toisen kerran pyytämässä esirukousta, niin silloin nousi tyttö sairaalassa terveenä ylös. Ne kokoukset oli Smyrnassa viime kevään, muistan hyvin ne kokoukset. Ja minä uskon myös näin. Se on apostolisen ajan ihme. Tyttö on täysin terve. Hän on koulussa tovereittensa ja opettajiensa suosikki. Ajailee pyörällä ja niin edespäin. Ui. Ja kun te keväällä tulette taas Göteborgiin, niin silloin saatte kuulla tästä asiasta lisää. Ajattelepas, mitä Pyhä Henki tekee. Tämä tyttö, sitä ei voitu edes tuoda kokoukseen, koska hän oli halvaantunut ja liikuntakyvytön ja makasi sairaana sairaalassa. Niin mites lasta sieltä tuo kokoukseen? Se on aika uhkarohkeita lähteä, tuskin olisi antaneet tuodakaan. Tämä isä tuli silloin ensimmäisenä, meillä oli kaksi kokousta esille, lapsensa tähden. Ei tapahtunut lapselle mitään, isä vain kyllä koki Jumalan voima. Tuli sunnuntaina uudestaan ja taas tuli tyttönsä tähden esille. Ja kertoi, että lapsi on halvaantuneena ja kasvi on leikattu päässä ja siitä on kaikki tämä johtunut. Ja kun se isä on siellä Smyrnan lavalla ja Jumalan voima menee isän läpi, niin Jumalan voima menee sairaalassa tytön läpi ja tyttö nousee ylös vuoteelta. Lähtee kävelemään, alkaa puhumaan ja pääsee kotiin ja pääsee kouluun ja on niin kuin kaikki muutkin ihmiset. Eikö se ole järjelle melkein käsittämätön asia? Mutta se on niin totta, kun minä tässä seisun. Se voidaan, täältä saa osoitteet, kuka haluaa. Se on vain Jumalan Pyhän Hengen työ. Se ei voi olla kenenkään muun työ kuin Pyhän Hengen työ. Kukaan ihminen ei voi tätä tehdä, se on mahdottomuus kenellekään ihmiselle, että nyt täältä lavalta käsin parantaa jonkun ihmisen sairaalaa, jota ei ole ikinä edes nähnytkään. Sehän on mahdottomuus. Mutta koska Raamattu sanoo Pyhästä Hengestä, että viimeisinä päivinä hänen henkensä lepää kaiken lihan yllä, eihän Pyhä Henki tunne mitään etäisyyksiä. Pyhä Henki vain laskeutuu ihmisen päälle. Koskettaa ihmisen sielua, henkiä, ruumista ja silloin voi tapahtua parantuminen. Jos minulla olisi voimatekojen lahja, tuossa istuu yksi henkilö pyörätuolissa. Jos minulla olisi voimatekojen lahja, minä sanoin, että nouse Jeesuksen Kristuksen nimessä ylös ja käy.
Minulla ei ole voimatekojen lahjaa. Vaikka ihmisiä on lähtenyt rullatuolistakin kävelemään ja kainalosauja on jäänyt, mutta minulla ei ole. Ja niin kuin tämä tapaus, niin ei se perustu mihinkään minun voimatekojen lahjaan, kun minulla ei ole mitään voimatekojen lahjaa. Se johtuu vain siitä, että Pyhä Henki laskeutuu Jeesuksen lähettämänä voimana ja koskettaa ihmistä. Ja Jumalan voima korjaa siellä, mikä on mennyt rikki, ja Jumalan voima nostaa ihmisiä jalkeille ja parantaa heitä. Tässä on se salaisuus. Tässä on se salaisuus. Sitä ei voi järjellä selostaa kukaan ihminen. Se on vain Jumalan teko Pyhässä Hengessä, mitä hän Jeesuksen nimessä tekee rakastamilleen ihmisille. Toiset paranee, toiset ei. Sitäkään ei kukaan ole maailmassa 6000 vuoden aikana vielä voinut selittää, miten se voi niin olla. Mutta näin vaan näkyy olevan. Tuossa on toinen. Ei ole vielä edes uskossakaan, niin kuin meidän kokouksessa usein on tapahtunut. Ei ole vielä uskossakaan paranee. Tuohon penkkiin vaan Jumalan voimasta. Vieressä voi olla henkilö, joka on 30 vuotta uskossa, eikä parantunut. Ja tuo kääntymätön parantui tuohon rinnalle. Miten tämä järjellä selostaa? Ei mitenkään. Mutta Jumala vaan toimii Pyhän Henkensä voiman kautta. Ja minä uskon, että me menemme kohti sellaista aikaa, että yhä useammat ja useammat ja useammat ihmiset alkavat parantumaan Jumalan voimasta. Kun ihmiset kuulee Jumalan teoista, alkavat lukea uutta testamenttia, heidän uskonsa alkaa kasvamaan. Ja monet uskoo jo ennen kuin ne on kokouksessakaan, ne uskovat, kun minä pääsen sinne ja Jumalan voima tulee minun ylleni, niin minä paranen. Ja se tapahtuu niin kuin sinä uskot, sanoo Raamattu. Ihana Jeesus. Halleluja. No niin, nyt me nousemme ylös ja ylistämme Herraa hetki sen. Jumalan voimasta ja Jumalan ihmeistä. Jumalan väkevistä teoista. Ja tarkista apostolien tekojen 16. luvusta, kun menet kotiin nämä asiat niin moneen kertaan, että osaat ne ulkoa, niin kuin minäkin ne tässä suurin piirtein osa. Ja sinä näet, että Jumala toimii Pyhän Henkensä kautta maan päällä. Jeesus istuu valtaistuimella ylimmäisenä pappina, sanoo kirjoitukset. Ja hän on siellä tänäkin ilmana ylimmäisenä pappina. Mutta hän sanoi ennen ylös nousemistaan, minä lähetän teille toisen puolustajan Pyhän Hengen olemaan teidän kanssanne aikakauden loppuun asti.